Loistava. Hei, Katja. Moi. Kiva nähdä. Moi, Ervin. Haluan oppia joogamaan. Kankien mies. Haluan okay. saada vähän notkeutta okay. lisää. Sä voit auttaa kulma. Toivottavasti. No toivottavasti. Niin. Me ollaan joskus ehkä kokeiltukin. No ollaan joskus meillä on jotain pientä. Kokeiltu, kyllä. Mitä sulla oli mielessä? No mä ajattelin, että me voitaisiin aloittaa sellaisesta perinteisestä aurinkotervehdyksestä. Tehdään vähän modifoitua aurinkotervehdystä. Ja. Saadaan vähän tuonne takaketjuun liikettä ja ehkä vähän tänne etupuolellekin. Kuulostaa hyvältä. Mm. Kuulostaa hyvältä. Elikkä tärkeintähän mun mielestä joogassa on kuunnella nimenomaan, että miltä se tuntuu ja. Kehossa. Ja tehdä rauhallisesti omaa hengityksen rytmiin. Ja. Lähdetään rauhallisesti liikkeelle. Käydään ekana sellainen kevyempi vaihtoehto ja sitten vähän haastavampi. Tämä on hyvä myös lämmittely. Tämä toimii hyvin, voi olla alkulämmittelynä monen eri. Okei. Voisi toimia mun mielestä. Kuulostaa hyvältä, eikö se? No niin. Juuri näin. Mennään kontausasentoon. Ja kontausasentoon? Joo, me lähdetään nyt, joogassa tärkeä on selkä ja selän hyvinvointi, mutta nyt me lähdetään sieltä liikkeelle. Jaa. Joo. Laitetaan ranteet olkapäiden alle, polvet lonkkien alle ja jalat lantionlevyseen asento. Hengitetään sisään, käännetään häntää koipien väliin, eli pyöristetään alaselkä. Jaa. Just nostetaan napaa ylöspäin. He kurkataan oma napa ja ulos hengitetään. Käännetään se pyrstö pysty. Kyllä. Vähän pyllistetään sinne, ei kaverille vaan seinälle. Hengitetään just. Sisään. Painetaan kevyesti käsiä lattia, kurkataan omaa napaa. Hengitetään ulos ja ojennetaan. Nyt se selkä saa mennä vähän notkollekin ja katsette, saa tuo vähän eteen, niin saadaan tänne vähän etupuolellekin ojennusta. Tehdään kerta vielä. Ja sitten. Ja tullaan tähän keskiasentoon. Joukas yksi tärkeä asento on lapsiasento. Mennään tällaiseen pala-asana. Eli ihan pyöreeseen. Muutaman kerran rauhallisesti hengitetään sinne rankaan. Eli nyt saat ihan nyt. Joo, mä tiedän, kun sä oot sellainen. Tuntuu hyvältä. Niin, ja mä tiedän, kun sä oot sellainen Duracell-pupu, että sun on vaikea. Niin tää on nyt se, että sä vaan oot siinä ja sä hengität tänne selkää. Ja kun sä hengität ulos, niin annat lantion tippua sinne kantapäin. Eli selkä pyöristyy. Ja tää on sellainen pala-asana, on se asento, mihin voisi tulla niin kuin joogatunnilla milloin vaan, kun tuntuu, että haluaa hetken aikaa rauhoittua. Sitten noustaan takaisin konttausasentoon. Käännetään varpaat sinne kantapäiden alle, vedetään napaa vähän ylöspäin ja nostetaan polvet irti alustasta ja vie peppu ylös kohti kattoa. Kurkataan jalkojen välistä sinne takaseinään. Polvet saisi olla vähän koukussa, Ervin, nyt. No niin. Ja nyt sä voit painaa vuorotellen kantapäät alustaa. Hengität sisään, hengität ulos, painat kantapäät alustaa, hengität sisään, hengität ulos. Rauhoitat vähän hengitystä. Nenän kautta hengitetään sisään, nenän kautta ulos. Sitten kurkkaa, kun sä painat oikean kantapään alustaa, ojennat oikean polven, niin kurkkaa sen oikean kainalon alta. Saadaan vähän sinne selkään, vähän sinne kylkeen, pientä venytystä. Kyllä, just noin, eks niin? Kyllä. Pohkeeseen, reiden takaosaa. Ja mikä tärkeintä, niin tässä me pyritään ehkä ennen kaikkea saamaan meidän selkää ojennukseen. Me yritetään saada sitä istuluita ylös kohti kattoa. Nyt molemmat kannat ilmaa. Hengitetään sisään ulos hengityksellä. Paina molempia kantapäät alusta ja työnnä rintakehää kohti takaseinää. Eli mä vähän täältä ohjaan sua. Eli tonne suuntaan. Eli nyt peppu mahdollisimman korkealle. Just noin. Ja kyllä selkä tuntuu. On leveä täältä. Joo. Just noin. Hyvä. Ja takareidet huutaa hosiana. Joo, joo. Ja sit voi vähän polvia vähän pehmentää, että sä saat sitä. Joo. Ja tästä nostetaan katse ylös. Käsien väli, polvet koukku ja lähdetään kävelemään sisäänhengityksellä jalat käsien luo. Tuodaan kädet polville ja nyt me pitäisi saada selkä ihan suoraksi, pidennetään. Ja ulos hengityksellä eteen taivutetaan, vie päälaki kohti lattiaa. Sisäänhengityksellä painetaan kantapäät alustaa ja työnnetään jaloista lähtien, niin itsemme pystyy tuo kädet sivukautta ylös, pidennetään kyljet. Hyvä, just noin, Ervi. Ja ulos hengittäen kädet alas. Noin. Nyt me lähdetään menemään alaspäin hengittää sisään, tuo kädet ylös. Hengitetään ulos, tuo kädet sivukautta alas ja selkä ojentuneena lähdetään eteen taivuttamaan. Tuodaan kädet säärille tai lattiaan, hengitetään sisään ja pidennetään taas rankaa. Nosta katse eteenpäin, eli rintarat. Polvi vähän vaikka koukku, selkä suoraksi. Ja ulos hengittäen eteen taivutetaan päälaki kohti lattiaa. Hienoa. Nyt te polvet niin koukku, että saat kämmenet lattiaan. Ja oikea jalka pitkä askel taakse.
oikealta. Pitkas. Pitkas. Ja nyt te katso, että etujalan sääri on kohti suora lattia. Nilkkaa polvi olisi päällekkäin. Just noin, hyvä asemointi. Ja sitten siitä takajalla polvimaa. Okei. Okay. Joo. Sisään hengitä. Nyt nosta katse, pidennä rankka. Joo. Joo, selkä, just noin. Ja ulos hengitys. Ja nyt työnnät lantiota eteen. Ja nyt saa tuntua just, tälle. Tuntuuko lonkan koukista? Kyllä. Just hyvä. Ollaan asia nyt. Kyllä, asian ytimeen. Juuri näin. Ja sitten sisään hengittää. Tuo kädet lattia askelella, jalat lankkuun. Ja ulos hengittää polvet maahan. Vahva vatsa. Ja kyynärpäät lähellä kylkiä, laske rintakehä käsien väliin. Vedä napaa ylöspäin, pyörä hartiat taakse. Kyynärpäät tuonne taakse. Nosta katse eteen ja rintakehää irti alustasta. Sisään hengitetä. Ulos hengitä, laske alas. Sisään hengitys, konttausasento. Ulos hengitys, käydään siellä lapsiasennossa vähän palauttamassa selkä. Sisään hengitys, tulla konttausasento. Käännetään varpaa talle ja ulos hengitys alaspäin ja katsova koira. Nyt me lähdetään tekemään sitä vasenta puolta. Jaa. Tai toista kierrosta. Saanko sen verran kysyä? Totta kai. Voiko sitä tehdä myös rauhallisempi? Joo, totta kai. Se voi tuntua nyt, mullekin kun on eka kerta, että voi hetken pistää tauolla ja sitä katsoa, hakee vähän se liike. Ihan oma hengityksen tahan. Niin juuri näin. Että opit ne oikeat liiket ja sitä tee niin monta toista kuin itse toivon, eikö? Juuri näin. Ja hengitys, se on tärkeä, niin kuin mäkin sanoin sulle, nyt vaan rauhoitut ja hengität. Eli pysähdytään siihen, me voidaan pysähtyä tähän. Tämä alaspäin katsova koira, adhomukas vaanasana, on ehkä tunnetuimpia jooga-asentoja. Niin tämä on se, ja sitten tämä on sellainen asento, että kun tätä vähän aikaa ollaan tehty ja keho lämpenee, me huomataan yhtäkkiä, että tästä tulee se lepoasento. Tähän on ihana palata, ja sitten kun me saadaan vähän keho lämpenee, että nyt mä huomaankin, että mun reiden takaosat antaa pohjaan tai vähän niin kuin, niin tässä on hyvä vähän aikaa niin kuin olla ja tunnustellaan, että miltä se keho tuntuu. No niin, me jäätiin tähän alaspäin katsovaan koiraa, painetaan kantapäin alusta. Rintakehää kohti takaseinä. Sisäänhengitys, nosta katse ja kävellään jalat sinne käsien luo. Sisäänhengitys, pidennetään rankaa. Uloshengitys, lasketaan päälaki alustaa ja mennään eteen taivutukseen. Polvet saa olla koukussa. Sisäänhengitys, jaloilla ja vatsa ja selän avulla työnnä itsesi ylös. Pitkät kyljet, käännetään vähän häntää koipien väliin. Ja uloshengitys, kädet sinun kautta alas. Tehdään toinen kierros, sisäänhengitys, kädet ylös. Uloshengitys, kädet tulee sivukautta. Vie sormenpäät sinne lattiaan tai säärille, mihin ne menee. Sisäänhengitys, pidennetään taas ranka. Eli tähän selkään ja tässä kohti, kun sulla on vähän kireyttä täällä, kun sä oot niin vahva täältä, niin tätä on just kyllä, nyt oli hyvä korja. Just. Eli rinta. Näin. Vaan sitten me joudutaan, kato kun tämä ketju on yhtenäinen, niin kuin tietää se fascia ketju, niin me joudutaan täältä nyt antaa myöten, kun me halutaan ojentaa tämä selkä. Kyllä. Juurikin näin. Hyvä korjaus. Eteen taivu. Ja sitten kädet lattia. Kävellään jalat lankkuun. Nyt haastavampi, eli mennään saturangan kautta. Jos sä haluat, laitat polvet maahan edelleen. Jaa. Tai sitten tästä rintakehän käsien väliin, kyynärpäät lähellä kylkiä lasketaan. Pyöräytä hartiat taakse, hengitä sisään. Hengitä ulos. Ja sitten sieltä. Ei kun, tiedätkö mitä? Nyt mä oikeastaan. Ei se haita. Kyllä se siitä. Ei, mennään takaisin. Mennään takaisin. Elikkä me oltiin tässä alaspäin. Nyt me oikeasti, kun mehän tehtiin modifoitu. Elikkä me pidennettiin selkeä, lasketaan päälaki alas. Ja nyt vasen jalka pitkä askeltaa. Mehän mennään unohtuu koko ajan. Vasemman lonka koukistaa venytys. Oikea sääri kohti suoraan lattia, takajalan polvi maa. Ja sitten sormenpäät lattia ja nyt mä pidennän ekan selän ja sitten ulos hengityksellä työnnän lantioten. Muutama hengitys tässä. Ja kyllä se tuntuu lonkan koukistajille. Joo. Ja sitten kädet lattia ja sitten käveltiin lankku. Ja nyt te mennään se, jos haluat. Eli joko kevyemmin tai haastavammin, niin kyynärpäät lähellä kylkiä, rintakehä käsien väliin. Pyöritetään hartiat tuonne taakse, lapojen väliin, aktivaatio, rintakehä tuonne etuseinään, hengitetään sisään ja ulos hengityksellä alas. Ja sitten käydään pala-asennas, pyöristetään. Tämä on kyllä makea asento tämä. Tämä on. Joo. Ja ton, nimenomaan kun tuossa tehdään toi koopra, missä ojennetaan rankaa, niin tämä aina palauttaa sitten myös siitä ojennusasennosta, että se on miellyttävä.
Ja sitten. Nyt me ollaan käyty alaspäin katsova tuo aurinkotervehdys, tämä modifioitu. Olisiko me pitänyt tehdä vielä? Vai? Mun mielestä tämä voi olla yksi semmoisen hyvä klippi. Eikä? Noin 10 minuutin, eikö? Joo, kyllä. Niin tämä voi tehdä pari kertaa putkeen halutaessa. Mä sanoisin kiitos jo tästä ja otetaan kohta uusiksi. Sä olit hyvä opiskelija. Kiitos, hyvä ope. Hei! Kiitos, moikka teille. Moikka. Muistakaa harjoitella. Moro! Moi.